Mitenköhän etäisyys sun ja mun välillä tällä hetkellä lasketaan? Gigatavuissa tai jossain muussa? Etäisyys on mielenkiintoinen käsite. Elämässä joskus on tarpeellista ottaa etäisyyttä, jotta näkee kokonaisuuden paremmin, tarkemmin. Toisaalta joskus etäisyyden ottaminen on vahingollista, silloin kun yksityiskohdat uhkaa sekoittua massaksi. Silloin on niin etäällä, ettei näe toista ihmistä silmiin. Silloin ihmisyys katoaa etäisyyteen ihmisten välillä. Entä ihmisen ja Jumalan välinen etäisyys? Kuinka pitkä se on? Jotkut viisaat on joskus sanonut, että ihmisen ja Jumalan välinen etäisyys on hiljaisuuden mittainen matka. Ehkä näin ihmisten näkökulmasta, mutta entä Jumalan silmissä, kuinka pitkä se etäisyys on? Vai menettääkö silloin etäisyys merkityksensä? Onko Jumala läsnä ja lähellä koko ajan? Silloinkin, kun ihmisestä tuntuu, että hiljaisuus on pitkä etäisyys.